No niin, sitten on Retro saapunut tänne Outokumpuun. Outokummun keskusta-alueella on tämmönen mielenkiintoinen pieni Itä-Suomen sähkötarvikeliike ja lähdetään katsomaan, että helteinen päivä on tänään, että mitä täällä oikein on tarjolla. Heti olisi tuommoinen Aksan ruohonleikkuri siinä ovella heti kättelyssä. Käydään peremmälle. Hyvää päivää. Tervetuloa. Siellä on sähkötarvikeliike ilmeisesti. Kyllä. Monipuolista palvelua on ja mitäs täältä oikein löytyy sitten? Täältähän katsellaan. Täältä löytyy, ensimmäisenä tästä löytyy esimerkiksi vähän tällaista lasitavaraa, koruja, kelloja, ristiäislahjoja ja tällaisia. Kelloja kaikki ja koruja on ihan vitriinit pullolla ja monenlaista. Kannattaakin tuosta kurkata. Joo, siinä olisi jollekin. Hopeakoruja. Oho, no on. Mm-hmm. On kyllä joka lähtöön. Sitten täällä on kodinhuoneosastolta löytyy Gramia, Helkamaa-merkkiä. Arkkupakastimia olisi ja hyviä pieniä pakkasia. Ja. Astianpesukoneita. Joo, kyllä. Pyykinpesukoneet, liere, jäävä. Televisioita on ja taulutelkkareita ja liesituulettimia. Ja sitten mennään sähköosastolle. Sähköasennustarvikkeita. No täällä on kyllä kaapeleita. Joo. Sitten on näitä sähkötarvikkeita. Tuttuja tarvikkeita on kyllä voimavirtapistokkeita ja ihan joka lähtöön. Ja kalusteet, sähkökalusteet löytyy sitten täältä pääasiassa Elko ja Aputinta. Joo, no se on ihan hyviä merkkejä. Vakoliittimiä on ja läpivientiä. Ja kyllä, koteloita. Joo, no on kyllä. Monenlaista on. Työkaluja on, makitan sitten jotakin. Ja joo, työkalut on vähemmässä määrin, mutta pikkuinen niitäkin pystyy tilaamaan sitten tämän liikkeen kautta. No kyllä. Sitten löytyy kaikkea, mitä nyt kotona tarvitsee. Jatkojohtoa, jatkoroikkaa, antennikaapelit. Tarvikkeita on kyllä paljon. Sitten sieltä löytyy vikavirtasuojat, automaattisulakkeet, pääkytkimet ja tällaiset. Siellä on avaimiakin, on kolmioavainta. Vieläkö tämmössä hehkulampuja tavallisia saapi? Joko se on loppuna se myynti ihan täysin? Että hehkulampuja ei taida meillä olla enää muuta kuin jotain erikoissisustushehkulampuja. Niitä, nekin, vai onkohan nekin muuten mennyt? On kovaa kysyntää tälläkin päivänä vielä. Kyllä, että mutta siis näitä vielä saa, mitä nyt saunaa uskaltaa esimerkiksi laittaa halogeenihehkuja. Joo. Että ihan perinteisiä hehkuhehkuja ei enää ole meillä. Mutta polttimota on kyllä joka lähtöön muuta. Että kyllä löytyy sitten. On paljon, lediä on ja muuta, että joo, siinäpä sitä nykyään. Täällä on vähän sitten näitä erikoisempia designilampuja. Kyllä, tää pitää ihan näyttää. Tää on tämmönen timantti oikein. Jaha, joo, kyllä. No on. Onhan täällä kyllä sitten ihan tarviketta. Meillä on vielä katsomatta täältä. Puolikas. Täällähän on sitten ilmeisesti ICT-huolto on nykyään täällä ja viestinpalvelu toimii. Joo, eli ATK-huoltoa ja puhelimien huoltoa ja muuta. Eli tässä onkin nyt vähän sitä viestinpalvelun puolta tullut, että sieltä löytyy kännykkäkoteloita, suojalaseja, johtoja kännykköihin, latureita. Joo. Tällaisia. Sitten valaistuspuoli on tällä puolella. Sieltä löytyy varmaan aika monen makuun erilaisia plafondeja sun muita. Ja sitten tämä meidän ihana Dimexi, josta mullakin se on tässä nämä housut. Se on täyttä laatua. Minullakin on Dimexi, eli mitään. No niin. Kyllä. Dimexit kestää. Kyllä. Ne on kyllä niin hyväksi havaittu. Moni asia. Joo, kyllä. Suomalaista laatutyötä. Mm. Ja sitten tietysti Sievi. Turvakenkiä. Sekä turvakenkä että myös vapaa-ajan kenkä. Joo.
Ihan kivan näköiset, pitääpä joku kenkä näyttääkin tuolta, mikä on jo avattu. Minkälaisia? On kyllä joo, nykyaikaisia. Turvakenkää. Joo, kyllä. Mutta sittenhän meitä löytyy sieltä, jos katsotaan, niin näitä otettiin pieni erä lenkkareitakin. Kesäkäyttöön. Joo. Kysytty on paljon näitäkin. Kyllä, varmasti on kysyntää näille monta, nyt ihan. Monta erilaista. Joo, kyllä. Mm-hmm. Joka lähtee on sitten niin. Jokaiselle jotakin. Kyllä. No joo, on kyllä ja työhanskoja on ja kaikki perustarvikkeet oikeastaan voi sanoa, että on saatavilla. Tuolla on jotakin loisteputkia, onko sitten niitäkin saapi ilmeisesti täältä. Kyllä, loisteputkia. Erilaisia ja on erikoismittaiset, erikoislyhkäiset, erikoispitkät ja sitten T5, T8 ja ihan kaikkea mitä vaan nyt voi. Joo. Kyllä. No on. Nyt on kyllä hieno liike täällä Outokummussa että kiva on täällä asioida. No, ja kaikille tervetuloa. Näihin tunnelmiin tällä kertaa.